Hello! Mä kirjoitan tähän otsikon nopeasti ja odottelen, että ihmisiä vähän liittyy. Ja sitten aloitan. This live is going to be completely in Finnish, so if you do not understand Finnish, I apologize. But it's going to be about selviytyjät, the first episode. So I'm very sorry, but this is going to be fully in Finnish, just letting you know. Mulla on kurkus jotain. Alright. Jakso 1 tuli tosiaan ulos vähän aikaa sitten. Jos katsoitte, niin tervetuloa tänne. Mä oon niin awkward suomeksi. Mä en ole myöskään tehnyt liveä tosi pitkään aikaa, niin tää tuntuu vähän oudolta. Katoin sen jakson. Yeah. Siis mä oon nähnyt tosi paljon niinku kommentteja nyt ympäriinsä kaikkialla ja on ollut pelkkää positiivista musta tähän mennessä, joten kiitos tosi paljon. Mulla on tässä nyt auki nämä kysymykset, joten jos vielä haluatte käydä kysyä jotain, niin käykää vaan. Tuleeko huomenna Suomi-sunnuntai? Ehkä vois, joo, en mä tiedä. Ehkä, jos mä muistan. Mä oon tosi huono muistaa. Oli hyvä jakso, kiitti. Siis musta tuntuu, että mä en niinku päässyt oikein silleen, tai muhun ei päässyt niinku vielä ineä tossa jaksossa. Mä en silleen niinku oikein tehnyt mitään tai puhunut mitään. Mä olin aika ujo ja hiljaa koko ajan. I'm not crying. I don't know what's... My eyes are just dry. Mut joo, ensinnäkin mä näin tosi paljon kysymyksiä tosta, että mitä siinä tapahtui siinä kisassa. Elikkä jos en nähnyt jaksoa, niin siinä ensimmäisessä kisassa mä ja Sara jäätiin vähän niinku jumiin yhteen tehtävään. Niin musta tuntuu, että me ehkä lähdettiin vähän liian aikaisin sinne, koska me ei kaivettu sitä tarpeeksi niinku pitkäksi ja syväksi sitä kuoppaa, niin heti kun Sara meni sinne, niin se jäi jumiin. Ja me ei saatu sitä niinku ulos tältä puolelta eikä takas. Niin joo, se oli tosi ahdistavaa ja siis mulla on ihan hirveä, mulla nytkin alkaa niinku tulee silleen, mä inhoon ahtaita paikkoja, mua ahdistaa ihan sikan tommoset jutut. Niin heti kun se jäi sinne jumiin, niin mä en pystynyt enää tekemään mitään. Ja tossahan noi kisat näyttää, toi koko jakso näytti niinku tosi lyhyeltä, mutta toihan oli yhteensä 3 päivää. Pelkästään se kisa kesti varmaan joku tunnin. Ja tossa se oli niinku 10 minuuttia. Niin oltiin tosi pitkään siinä. Ja sit kun oli kaivannut 5 minuuttia, niin ei kroppa vaan enää jaksanut. Siis me oltiin ihan hapoilla siinä. En nauttinut yhtään tuosta kaivamistehtävästä. Mut onneksi selvittiin siitä ja voitettiin tulokset ja saatiin tuli. Ja siis oikeesti se ruoka, mitä me syötiin siellä ekana päivänä, kun Oskar puhuu siitä, että se oli niinku hyvää, mutta varmaan jos maistaisi niinku siviilissä, niin ei olisi hyvää. Niin totta, koska mä oon aina inhonnut ohrapuuroa ja silleen, mutta sitten kun mä söin sitä siellä, niin se oli mun mielestä tosi hyvää. Mutta sitten kun mä maistoin sitä kotona, niin se oli ihan hirveetä. Mutta siellä kaikki ruoka maistui aivan sairaan hyvältä. Jännittääkö katsoa sitä, miten ihmiset reagoi? Kyllä vähän. Varsinkin, koska mä oon huomannut, että suomalaiset on tosi... antaa tosi rehellisiä mielipiteitä. Ja välillä tosi negatiivista. Niin ehkä vähän niinku jännittää, että mitä kaikkea kommenttia sieltä tulee, sit kun mua alkaa näkyä vähän enemmän. Mutta en mä tiedä, nyt on ollut pelkkää positiivista, niin... Joo. Nice. Mä yritän tässä lukea kans vähän, jos haluatte kysyä kysymyksiä tässä, niin yritän myös lukea näitä. Saitko nukuttua? Kyllä. Siis mä tuossa jaksossa sanon sen, että mä en ole varmaan pitkään aikaan nukkunut niin hyvin. Ihan täysin totta. Vaikka meillä oli puulattia ja makuupussi, niin mä nukuin tosi hyvin. Ja se oli niin ahdasta, että sä olit periaatteessa niinku paikallaan koko yön. Ja mä oon tottu siihen, että mä nukun niinku vatsalle ja kädet silleen levällään. Mutta tuolla mä jouduin nukkuun niinku ihan suorassa. Niin mä olin silleen, että joo, että tästä ei tule mitään, mutta nukuin ihan sairaan hyvin. Ja tossa ei näytetty sitä, mutta me otettiin torkkuja, silleen niinku 2-3 tunnin torkkuja niinku päivällä. Koska periaatteessa kun käytiin kisassa ja tultiin takas, niin ei ollut mitään muuta kuin tekemistä kuin niinku hankkia ruokaa, tehdä ruokaa. Niin sit aina ruoan jälkeen tai ennen ruokaa me vaan nukuttiin, tai ennen kisaan lähtemistä.
Apua. Mikä oli hankalinta? No mua ehkä jännitti noissa ekoispäivissä se niin juonittelu. Ja silleen mä olin aika varma ennen kuin mä lähdin tonne, että mä oon ensimmäinen, joka lähtee. Mut sit kun mä näin tämän porukan, niin mä pääsin silleen juttelemaan kaikkien kanssa. Ja kun Sara tuli sanoa mulle siitä liittojutusta, niin mä olin silleen, että okei, ehkä mä en olekaan lähtemässä täältä heti. Ja sitten musta heräsi heti semmonen kisa, mä tiedän, jotenkin, tai semmonen tahto jäädä tonne ja oikeasti alkaa silleen pelaa. Niin ehkä se juoni. Tai siis se, no fyysiset kisat oli kans, mä en yhtään tiedä mikä olisi ollut hankalinta, toi koko juttu. Kaikki. Nälkä, kylmyys. Ja just se, että kun oli niin nälkä ja kylmä eikä oikein saanut energiaa mistään, niin siitä ei fyysinen kunto ollut ehkä niin vahva, mitä se olisi normaalisti, jos olisi syönyt hyvin. Niistä mua jännitti tosi paljon, että mä mokaan noissa kisoissa. Ja silleen, kun mulla oli kuitenkin se joukkue, niin mua pelotti tosi paljon se, että mä en oo niin hyvä, mistä ne haluaa päästä musta eroon. Mutta ei onneksi halunnut ekan 3 päivän aikana. Ja siis, jos ette vielä kattonut, niin sori, nyt tulee pikku spoiler, kannattaa peittää korvat. Mutta Oskarihan oli siis ensimmäinen, kun äänestettiin pois, ja personally en oikein puhunut yhtään mitään Oskarin kanssa. Mä yritin jonkun yhden keskustelun varmaan käydä sen kanssa, mutta sitten se vaihtoi teemaa ja rupesi puhua jostain hänen lapsuudestani. Ihan mielenkiintoisia juttuja, mutta ei niitä sitten enää ehkä jaksa kuunnella 3 päivän jälkeen. Joo. Apua mua pelottaa, että mä paljastan jotain tai puhun silleen liikaa. Oskari on karkatu saarella. Varmasti, jep. Ollaanko me nähty sitä? Kyllähän me nähtiin se siellä mainoskuvauksessa. Joo. Oliko vaikea perustaa liittoja? No, musta se oli ehkä yllättävän helppo toi ihan ensimmäinen liitto. Varsinkin kun Sara tuli vaan kysyä mut silleen, että hei, et onks miettinyt, että me haluttais, että sä tuut meidän kanssa. Mä olin silleen, okei, wow. Mun ei tarvitse tehdä mitään. Mä pelkäsin tosi paljon. Mä mietin tosi tarkasti sen, että pitäisikö mun mennä puhua ihmisille vai ei. Ja sit, mä huomasin, että siellä oli tietyt tyypit, jotka oli aika päättäväisiä. Ja mä vähän pelotti mennä puhua niille mistään. Varsinkin ekan 2 päivän aikana. Mutta mä olin tosi helpottunut siitä, että Sara tuli onneksi puhua mulle. Ja sitä ei näytetty tossa, mutta mä myös puhuin ihan Karoliinan ja Eliaksen ja Nikon kanssa. Ja me käytiin keskustelua silleen meidän 4 kesken, 5 kesken, 5 kesken tästä meidän liitosta. Ja siitä me mennään loppuun asti sillä liitolla. Mut ei tiedetä, käykö niin. Apua, miksi tästä tulee jotain musiikkia? Yllättivätkö jotkut asiat ekoina päivinä? Ehkä... No oli siellä aika paljon yllättäviä, kun ei oikein, mä en tiennyt yhtään mitä odottaa. Niin... tosi paljon asioita, mitkä ei näy ohjelmassa. Esimerkiksi just kuinka iso se tuotanto on ja sitten ne kaikki haastattelut ja kuinka pitkiä ne haastattelut on. Et silloin kun sä oot siellä omalla saarella, niin voi olla, että sä oot nukkumassa, sit sut herätetään, että sä menet haastatteluun. Niin... Joo, en mä tiedä. Ja sit tosiaan ne kisat ei ollut siellä omalla saarella. Siellä mentiin semmoisella veneellä ja mä inhoan veneitä. Niin mä en ollut oikein valmistautunut siihen. Mä en ollut ajatellut sitä, että siellä joudutaan kulkea tosi paljon veneeltä. Niin siitä en tykännyt. Oli kyllä outoa katsoa itseä ja muuta tälleen jälkeenpäin. Eiks vaan? Ja siis, vaikka mä olin nähnyt tämän jakson jo, niin mä nyt katsoin sitä mun perheen kanssa. Ja se oli jotenkin tosi outoa. Ja sitten kyseli kaikkea. Ja sitten mä sanoin, joo, että tässä kävi näin. Ja toi oli paljon pidempi kuin miltä se näytti. Ja silleen... Mutta tosi outoa katsoa. En mä tiedä. Tosi outoa. Ja sit vielä mä sanoinkin storista, että kun siitä tuli niitä mainoksia ja silleen, että mä olin silleen, okei, wow, mä oon oikeesti telkkarissa. Että koko Suomi tällä hetkellä voi nähdä mut telkkarista joka ikinen lauantai. Siis wow. En mä tiedä. Tosi hyvät fiilikset. Millainen tunnelma Heivonneuvostossa oli. Mä en oikein tykännyt siitä. Tai se oli tosi semmonen... kun ehkä Saarella ei halunnut sanoa asioita ihmisille, mutta sitten
tuossa heimoneuvostossa, niin siinähän ei näytä kaikkia kysymyksiä, mitä Juuso on meiltä kysynyt, mutta välillä se heitti tosi pahoja kysymyksiä, ja sitten oli vaan pakko niinku sanoa asioita muiden edessä. Tai sitten olla tosi silleen, niinku, että no en mä tiedä, joo kai, en mä tiedä. Mutta välillä me niinku vastattiin aika silleen suoraan vaan. Niin se loi vähän semmoista ehkä draamaa. Ja sitten me ei saatu kuitenkaan, esim. Niinku, kun kamerat ei ollut paikalla, niin ei saanut oikein puhua niinku näistä kisajutuista. Niin sitten me jäätiin vaan itse miettimään niitä. Ja seuraavana päivänä sitten aamulla, kun kamerat tuli takas, niin saatiin niinku käydä noita kaikkia keskusteluja, mitä oli silleen, mitä Juuso oli niinku herättänyt siellä heimoneuvostossa. Myös heimoneuvostossa oli erittäin kylmä. Mä odotin aina vaan, että pääsis nukkumaan makuupussiin. Siellä oli ihan hirveän kylmä. Vaikka ei sitä näyttäisi kunnolla, kun jo välillä jotkut ihmiset on uikkareissa. Mä en tiedä, miten ne tekee sen. Mä olin ihan jäässä koko ton kauden. Okei, oli siellä pari päivää, missä oli niinku silleen lämmin. Tai silleen just toi eka päivä mun mielestä oli ihan lämmin siellä saarella. Mut siis, se eka hetki kun me tultiin, niin siinähän satoi sitä vettä silleen. Huomaa, että me ollaan kuvattu sitä tosi pitkään, koska siinä oli välillä silleen, kaikki oli ihan glitimärkiä naamasta, ja sitten välillä ei, välillä joo. Ihan hullu keli. Se vaihtui niinku yhden päivän aikana silleen tosi monta kertaa. Oikeastaan oli niin ihana siellä, ja muutakin, siis mikä oli vaikea asia siellä. Kiitos. Ja vaikea oli tosiaan varmaan just toi niinku kylmyys ja sitten se koko mental game. Apo, täällä on ihan sikana kysymyksiä. Kenen kanssa oot ystävystynyt eniten? Mä en ehkä halua sanoa, koska musta tuntuu, että se... En mä tiedä, mä en ehkä halua sanoa. Tää on niin vaikea, että mä en tiedä mitä sanoa, kun te ootte nähnyt vasta tämän ekan jakson, niin tässä ei oikein näkynyt mitään, mitä mä tein tai puhuin tai sanoin, niin mua vähän jännittää. Että mitä kaikkea mä voin puhua. Oliko sulla ulkopuolinen olo jossain vaiheessa, kun olit kuitenkin nuorin pelaajakisassa? Ehkä ennen sinne tulemista, jopa niinku se matka tonne, kun me oltiin kaikki bussissa ja silleen, me pysähdyttiin jossain huoltiksella ja sitten musta tuntui, että kaikki niinku vähän tunsi toisiaan ja niinku niillä oli se, mistä jutella. Mutta mä en sitten oikein tiennyt, ketä kukakin on ja mistä mä voin puhua niitten kanssa tai silleen. Mä en tiennyt mitään, kun kaikki puhui jostain viidakon tähtöisistä silleen. Mä olin vaan, wow, joo. Niin ehkä silloin oli vähän ulkopuolinen olo, mutta sitten kun pääsi saarelle Aasujen kanssa, mulla on tässä mun huivi by the way, sitten kun pääsi saarelle Aasujen kanssa ja me alettiin niinku tutustua toisimme, kun siellähän ei oikein ole mitään muuta tekemistä kuin olla vaan sun heimon kanssa ja jutella, niin, niin ei sitä ollut enää yhtään ulkopuolinen olo. Ja ei mun ikä koskaan niinku mun mielestä vaikuttanut mitenkään mun peliin tai ei ketään niinku ajatellut mun mielestä silleen, että pikkujuolin vaan. Tai en mä tiedä. We'll see, koska mä odotan sitä, että mä pääsen kuulemaan, mitä kaikkea musta on puhuttu haastatteluissa. Mut ei mun mielestä vaikuttanut mitenkään ja ei ollut ulkopuolinen fiilis enää tuolla saarella. Okei, mä vastaan vielä pariin nopeasti. Missä vaiheessa tuli ekan kerran koti-ikävä? Heti sillä sekunnilla, kun mä pääsin tonne saarelle. Ja mä näin sen ekan tehtävän ja ne ukkosmyrskypilvet, jotka tuli meitä päin. Mä olin silleen, että miksi mä lähdin tänne? Mä haluun kotiin. Sitten kun me seisottiin tuolla ennen sitä ekaa kisaa, ja Juuso kyselee meitä kaikkia kysymyksiä, ja siellä on ihan hirveä sää, ja sataa, ja on kylmä. Niin siinä oli vielä pahin se, että sä tiedät, että sä oot mennyt saarelle, jos ei ole ruokaa, ei ole lämmin niin kuin sisätilaa, ei ole mitään. Niin se tunne siinä oli vähän silleen, että oh shit, miksi mä lähdin tänne? Mikä toivoisit, että olisit tiennyt ennen kuin lähdit peliin? Okei, mä otan tän nyt viimeisestä kysymyksestä. Aika hyvä kysymys. Mä itse asiassa tiedä. Musta tuntuu, että ehkä se, että ei ole mitään oikeaa strategiaa voittaa. Tai silleen, että on ihan hyvä niinku treenaa kaikkia tommosia perusselviytymisjuttuja ennen sitä, että vähän niinku fyysisiä juttuja. Oppii käyttää tuluksia, oppii ehkä onkia, kaikkea tommoista perusjuttua. Mutta periaatteessa nekin asiat oppii siellä. Tai just meilläkin niinku Arttuhan ohjasi koko juttu, niin ei mun tarvinnut tietää mitään. Mä vaan niinku tein, mitä mun sanottiin.
Mut siellä ei oikeasti, ja sille, jos luulee, että sulla on niinku tosi hyvä pelitaktiikka, niin mun mielestä siellä ei oo oikeat pelitaktiikkaa. Et se riippuu niin paljon niistä ihmisistä, jotka on siellä sun kanssa, miten sä tulet toimeen niitten kanssa, mitä ne on susta mieltä, mitä sä oot niistä mieltä, kenen kanssa sä puhut mistäkin. Se on niin silleen sen hetken asia. Sä et pysty mitenkään valmistautumaan siihen muuta kuin niinku fyysisiin asioihin. Sä et pysty valmistautumaan siihen mental-peliin mitenkään. Se on vaan, se riippuu niin paljon siitä, että ketä siellä on. Ja joo. Niin mä tiedän. Ehkä just sen, että kun musta tuntuu, että ennen kuin mä menin sinne, mä mietin tosi paljon, niin kuin, että pitäisikö mulla olla joku pelistrategia tai silleen, mutta päätin sit vaan mennä ja olla oma itteni ja olla aika hiljainen ja katsoa, mitä muut tekee. Ja sit jossain vaiheessa ehkä alkaa pelaa, mutta sen te näette sitten ehkä ensi jaksossa enemmän. Mut joo, hei, kiitos kaikille, jotka tuli tänne liveen. Kiitos kysymyksistä. Jos mä näen vielä jotain niin tosi semmosia tärkeitä kysymyksiä, mitä mun mielestä pitäisi vastaa, niin vastaan sitten storien puolella. Ja tuun tosiaan joka lauantai tekemään tämmösen pikku liven tai ihan vaan perus IGTV-videon, jossa vastailen teidän kysymyksiin. Joten joo. Kiitos, toivottavasti tykkäsitte ekasta jaksosta. Jos ette vielä kattonut, niin tässä oli nyt aika paljon spoilereja, mutta kannattaa vielä käydä kattoo. Ja me nähdään sitten ensi lauantaina. Kiitti, moikka!